Tänä päivänä ihmisille turvallisuuden tunne on tosi tärkeä asia. Meillä Securitaksessa on missio suojata ihmisiä, koteja, työpaikkaa ja yhteiskuntaa. Securitas on turvallisuusteknologian edelläkävijä Suomessa. Teknologia mahdollistaa tänä päivänä sen, että Securitas pystyy tarjoamaan turvallisuuspalveluita koko Suomessa. Me valvotaan hotelleja, kiinteistöjä, ravintoloita ja ihmisten kotejakin erilaisin turvallisuusratkaisuin. Tänä päivänä vartija on saatavilla paikalle nopeasti pelkällä napin painalluksella. Paikallisena toimijana me tunnemme tämän alueen ja alueen asiakkaiden tarpeet. Turvallisuusalalla myös ihmisen rooli on äärimmäisen tärkeä. Ihmisten aisteja, vaistoja ja kokemuksen tuomaa varmuutta tarvitaan meidän työssä päivittäin. Securitas kouluttaa yrityksiä, julkisen sektorin toimijoita ja yhteisöjä. Meillä on todella kattava valikoima erilaisia turvallisuuteen liittyviä koulutuksia. Meillä on esimerkiksi tämmöinen alkusammutuskoulutus. Pyörien päällä oleva palosimulaattori mahdollistaa sen, että me tulemme asiakkaan luokse. Tällä säästetään asiakkaan aikaa ja resursseja. Me koulutetaan paljon isoja työyhteisöjä, jolloin tehokkaan ajankäytön merkitys korostuu. Me pystytään kouluttamaan 8 tunnin työpäivän aikana 120 ihmistä, jolloin jokaisella on siihen aikaa. Kun iso määrä ihmisiä kokoontuu yhteen, on erittäin tärkeää, että järjestys ja turvallisuus säilyy, että asiakkaat pystyvät nauttimaan tapahtumasta turvallisesti. Tapahtumien turvallisuus on täysin asiakaspalvelutyötä suunnittelusta ihan palvelun toteuttamiseen saakka. Me lähdetään asiakkaan kanssa heti alusta luomaan turvallista tapahtumaa. Jokainen tapahtuma on erilainen ja ainutlaatuinen ja tapahtuman vaatimat turvallisuusratkaisut räätälöidään aina tarpeen mukaan. Me ollaan erityisen ylpeitä, kun tapahtuma on sujunut rauhallisesti ja kaikki on mennyt niin kuin on ennalta suunniteltu. Meillä on oikeasti tosi hyvä ja turvallinen maa ja itse me suomalaiset sen teemme.